On aikainen tiistai-aamu. Me lähdettiin just liikkeelle täältä Arklowsta. Täällä vuorovesialueella pitää aina purjehtia aikataulun mukaan ja mieluummin otetaan tää solmu 2 myötävirtaa tässä kohtaa, kun ollaan lähellä rannikkoa, kuin vastaseen. Tuolla avomerellä sen pitäisi olla sitten heikompi, jos sinne asti päästään tämän virtauksen aikana. Väri on hyvä. Sitten katsotaan, onko arvot hyvät. Joo. Oikein käytistä. Sitten haju- ja makutesti. Oikein hyvä vuosikerta. Jes, sit vaan kanisteri. Yövahdissa. Se meni just pikkasen pilviseksi, mutta täällä on ollut tosi komeita tähdenlentoja, linnunrata näkynyt. Isoin ongelma on oikeastaan nämä kalastusalukset, joilla ei ole aissia. Avokado pitää aina kuiskata, että tietää, onko ne kunnossa. Se on ehkä hyvä. Skillin saaret on Britannian aurinkoisin paikka ja saaret tunnetaankin Brittein Karibiana. Taas mennään. Isles of Scilly. Kohti Trescoa. Ja hyvää kyytiä. Tresco on yksityinen lomasaari, jolla ei ole autoja. Kaikki liikenne tapahtuu sähköisillä golfkärryillä, polkupyörillä tai jalan. Abbey Garden on perustettu vuonna 1834 ja se on keskittynyt välimerellisen ilmaston kasveihin, joita on kerätty ympäri maailmaa. Nähtävää ja haiseltavaa kyllä riitti. Meillä vierähti useampi tunti ihastellessa eri kasveja. Valhallaan oli kerätty Skillin saarelle uponneiden laivojen keulakuvia ja muuta rekvisiittaa. Ja pitihän mun kokeilla, miltä tuntuu olla keulakuva leijona. Paluumatka Lilleölle meni aika höykytyksessä vuorovesivirtauksen kohdatessa Atlantin aallot. Mutta hyvin iso saari pärjäsi. Suoraan selvittänyt taas kohti. Myötätuuleen purjehtiessa iso purje hankaa alavantteihin, joten otimme taas neuvoa 1700-luvulta ja teimme veneelle lattingit. Kovatuulisen päivän jälkeen oli sopivasti tyyntä, joten oli turvallista kiivetä mastoon ja laittaa lattingit paikalleen.
ollaan menossa viemään roskia, kuten näkyy. Mies ja roskapussi. Nautittuamme saarielämästä oli aika suunnata kohti Espanjaa. World Cruising Routes-kirjan mukaan Biscay kannattaa ylittää viimeistään elokuun aikana, mikäli haluaa suotuisaa säätä. Biscayenlahdelle ei kannata myrskyssä lähteä. Tässä on nyt aika hyvä pilkahdus tähän, että millaista voisi olla valtameripurjehdus. Mä oon Bahdissa, lueskelen lähinnä kirjaa, katselen välillä ympärilleni. Starbuck ohjaa. Aallot on isoja, ainakin 2-metrisiä, mutta todella rauhallisesti tulevat tuolta, että mennään mäkeä ylös, tullaan mäkeä alas. Tässä pystyy ihan hyvin tekemään käsitöitä myös samalla kun on vahdissa. Ja mulla on menossa tässä kirjailut. Eli tämmöisellä kultalangalla teen mun aamutakkiin vähän hienonnuksia. Miltäs tuntuu? Matkan puoliväli. Hyvältä tuntuu. Toistaiseksi reissu on mennyt mukavasti. Alkuun vähän röykytti siellä Silissin lähellä, mutta nythän tää on kun päästiin tähän valtamerelle, niin oikein hyvä meininki. Eikö se? 4 kilsaa kölin alla. Eikä tunnu missään. Huomenta. Huomenta. Mites loppuvahti meni? Oikein hyvin. Ja vielä tuulee. Joo. Valittiin niin rauhallinen sääikkuna, että piti ajaa 6 tuntia moottorilla tyvennen ohi. Saavuimme Espanjaan 4,5 päivän purjehduksen jälkeen. Yleensä yritetään välttää yösaapumisia, mutta yö olikin täysin tyyni, joten mentiin suoraan satamaan. Herkuleen torni, roomalainen majakka, yhä toimii majakkana, eli auttaa meitä merenkulkijoita, ja on tehnyt niin jo 2000 vuotta. Majakan esikuvana on toiminut Faroksen majakka Aleksandriassa, eli yksi maailman 7 ihmeestä. ...234 porrasta. Ei kun on nää delfiinejä, mutta ne on vaan isoja. Mitä? Gaspatso tulossa. Katsotaan toimiiko. Siinä se nyt on.
Cabo Finisterre eli roomalaisen maailman laita. Tästä kun jatkaa matkaa, niin putoaa sen ajan kartoilta pois. Tämä Portugalin pasaatituuli on kuljettanut merimatkalaisia aina keskiajalta lähtien ja muodostuu siis siitä, että tuossa Azorien päällä Keski-Atlantilla on tämmöinen korkean paineen alue. Ja sitten taas tähän Espanjan päälle silloin kun kesällä maa lämpenee, niin muodostuu matalapaine, joka pysyy siinä pitkään. Ja kun nämä pyörii eri suuntaan, niin siihen muodostuu tämmöinen kuja voimakasta tuulta. Eli se tarkoittaa, että meillä pitäisi olla pohjoistuuli tällä rannikolla niin kuin ainakin siihen asti, kunnes Espanjassa tulee kylmä. Over the night, light or moderate in north, occasionally raining in north from night, visibility moderate, Finisterre in northwest, able to 4. Vinden meininki. Tässä näkee ihan pohjaa. Wow. Jotkut talot on valmiimpia vedenpaisumukseen kuin toiset. Tutkaillessamme kylää kuultiin rakettien ääniä keskellä päivää. Hetken ihmetöltämme selvisi, että niillä mainostetaan kyläjuhlia. Samaan Lahteen osui suomalainen vene, joten kävimme iltapäiväkahveilla. Mä seison keskellä jokea. Tai oikeastaan en enää joessa, vaan mä seison tässä jo meren puolella. Tässä on nyt rantaviiva. Ja kuten näkyy, tähän on muodostunut tällainen hiekkasärkkä. Nousuvesi. Jää vene koko ajan kauemmas. No niin, me ollaan saaressa. Muutaman päivän odottelun jälkeen miekkavallastilanne antoi meidän vihdoin jatkaa matkaa.